Joo, sehän on keskiviikkopäivä ja tuossa olisi jo eilen pitänyt oikeasti videota tulla, mutta eilen olisi jo pitänyt vittu videota tulla, mutta mulla on tuossa GoProssa niin unohtu saatana se takakans, umpinainen takakans paikalle, niin eihän sitä kuulunut hevon vittu vaikka niistä pätkistä nyt, mitä minä olen kuvannut parin päivän aikana tuossa, mutta no, eipä tuossa nyt oikeastaan nyt ihmeitä ole tapahtunut. Ihan näitä perus salilla käymistä ja luistelua ja tämmöstä. Äsken tuossa lenkiltä tulin, kerkesin just vesisatteelta pois. Vettä vähän jonkun verran ripsatti tuossa ja näyttähän tuu vieläkin vähän ripeeksipä. Tähän korii siitä ja pitäisköhän ostaa tuosta tommonen iltapuku. Niin. Tämä pelä se olisi mukava naija, kun tuolta aina mulukku pojottais essiin ja noin. Siitä kun perkelee, mikä siellä. Saatana. Joo, siinä on leipä ja raijuusto ja maetta ja kurkkua ja semmosia saatana. Tää on kehuja, sulla on hyviä videoita. No niin. Ootko kahtanut? Oonhan niitä tullut katoutta. Minä en kuvua sinua, kun minä kuvaan tuota noin. Näin. Tuli tuossa mieleen, kun kerran oli Ruotsin laivalla tuota niin. Minähän osaan ruotsia. Ruotsia ja ymmärrän sitä ihan niinku suomea, niin siinä oli kaksi ruotsalaista jätkeä vieressä pöydässä, niin ne sanoo, puhuu sinä, että keskenään puhuu, että katoppa kun suomalainen homo istuu tuossa vieressä, minua tarkoittivat, niin minä tuota ruotsissa vastasin niille, että kyllä työ, että minä ruotsissa niille sitten sanoo, että kyllä, tai että työ niitä homoja ollaan. Mutta ei meillä Suomessa sitä peppureikkeen rassata, niin kylläpä meni pojat hiljas. Joo, nyt minä tässä lähdössä kävelemässä salille ja ettepä muuta arvo, kuka oli tänne emännölle soittanut. No vittu isännöitsi. Emännölle on ruvennut jotta vinisemmä sen runkkari, niin minähän soitin sille ukolle ja mulla on naahallakin se puhelu, mutta minä en sitä kehtoa julkaista. Koska se ukon identiteetti selviää sitä puhelusta. Sen tunnistaa sitten iänestä ja näin ja tuota, silloin minä rikkosin YouTubeen sijaintäjäkki, koska sitä ei saa tunnistaa sitä ukkoa siitä. Ja sitten kun se ukon identiteetti selviää, niin kaikki laittaa sille kohta viestiä. Mitä sinä puhelussa tuossa selitti, niin tuota, nyt kun ei oo kameroita, eikä niitä ikinä ollutkaan, niin nyt se vientää sitä tarrasta. Tarra ei saa olla, minä nostan syyttä. Johonka minä vasta tätä vittu nostan. Ja tuota, plää. Ja sitten se sanoo, että se nostaa kunnianloukkaista syyttä. Nostan nosto. Niin minä vuokranantajan kanssa sovin sitten tuossa, että minä otan sen tarran pois, että tuota ei sitä jaksa tuota ukkoa ennen vittu. Niin katsottapa nyt, että keksiikö se ukko ottaa vielä lisseä. Todennäköisesti keksi. Minä olen siitä ihan varma. Tämmönen ukko, se on, tämä koko homma on alkanut jostain sohvasta, olemattomasta sohvasta. Ja se on piettynyt tähän pisteeseen. Että tämä vitun runkkari vittu koko ajan saatana jotta paskoa soittelee ja vittu. Kun se on nyt joka asiasta nostamassa syytettä se ukko. Ei. Kyllä minun täytyy sanoa, että on tämä maailma. Voi herra jumala, tämä on sekaasi. Nimenomaan tämmösten runkkarahin takia tämä maailma on pielessä. Just tuommoisten vitun älykääpiöiden takia. Siellä on niinku kunnon kenttä.
hetkellä ihan nurmikenttä. Hei, elikkäpä heitelkö tupakkeja sinne vittu. Tää? Mä oon sporttinen nuori, en mä muu. Elää valehtele. Etkä käytte tässä kentällä pellomassa niin, ja huolotta tätä kenttää, niin siellä heittelen nuoret tupakkeja. Tupakin tumppia kentälle. Ei urheilukentälle saa heittää tupakki. Vittu, minä nostan syyttä. Minäkin rupeen vittu joka asiasta nostelemaan syytteitä. Se tämmöstä tämä touhutelee Suomessa on. Minä nostan syytten kunnianloukkauksesta vittu. Niinhän se... Ei vittu! Mitenkä se sanoo se ukko? Ootapas nyt kun minä mietin. Ootapas, Jouko! Niin, se sanoo näin, että Jouko! Sinä haukuit minua! Minä nostan ne! Ei vittu! Jouko, sinä haukuit minua. Mä sanoin, no elää helvetissä. Ihanpa oikeesti, niin meinasitko sinä ukko nosto syyttä? Kyllähän mulla on hermopalo siinä puhelimessa. Mulla täytyy myöntää, että kyllä mulla on hermopalo siinä puhelimessa, että minä sanoin sille, että nosta syyttä, että minä sanon käräjäsalissakin, että runkkari, että sinä oot oikeesti vitun runkkari koko ukko. Ja kyllähän työ katsojat tiedät, että siellä pulle ruutua, mikä vitun kivi tämä runkkari on minun kengessä ollut. Tuu talvesta lähti. Niin kai se mullakin rupee jossain vaiheessa se pussi, pohja tulemaan sillä pussissa vastaan, että kyllä jossain vaiheessa rupee huumori loppumaan. Tuskin olisi monikkaan näinkä pitkän venyttänyt. Näinkä pitkän hermoja pitää. Oh. Reenit on ohi ja nyt lähdetään vittu kotiin. Hei. Ciao. Joo, se on ilta jo ja nyt jos sillä joku keksi, että millä tavalla sen saisi siitä videopätkästä, missä minä soitan sille isännöitsijälle, niin muutettua se isännöitsijän iäni. Ja silloin minä voin sen julkaista, kun sen saisi sen iäni jotenkin niin muutettua, että sitä ei tunnista siitä. Niin se ei saa mitta sitten minua vastaa ennen, että se pystyy mitta ketkuilemaan, niin julkaistaan. Minä julkaisen sen pätkän sitten. Siinä tapauksessa, kun se iänen vaan saa jollain tavalla erilaisessa. Ja minä en tuosta omasta videomuokkausohjelmasta oikein löytänyt mitään. Minä sitä pitkään tutkin tuossa, mutta en minä sitä löytänyt mitään, että millä minä sitä iäntä saan muutettua. Niin laitetaan sitten se linjalle. Minä kun itse katsoin sitä pätkeä tuossa, niin mulla rupesi siinä ihan niin pää rupesi tärisemmän ja käät rupesi tärisemmän, kun mulla on sillä, että kun mulla on adrenaliini. Mulla on sillä, kun minä rupean hermostumaan kunnolla, niin mulla rupeaa joko käät tärisemmän tai silmäkin saattaa ruveta nykimään, että kun se rupeaa se adrenaliini, vaan mikä vitu adrenaliini se on, niin se kun rupeaa veressä nousemaan, niin joilla ihmisillä se tekee, on sillä varmaan muitakin, kellä niin tekee, kun ruppee kunnolla suuttumaan. Niin sitä Oulumiitistä, niin minä en suota sinne Oulumiittiin kyllä tulla, että mulla on emäntä silloin yhtä aikaa kanssa reissussa, niin minä en pruunnoa kyllä ruppee yksin jättämään. En minä kehtoo pruunnoa sitten tänne jättä, kun sinä mennään kuitenkin päivä, kun sinne lähtee tänne Ouluun. Niin. Ja varsin kun kesäaika nyt on niin kuuma tuolla sisälläkin, niin ei sitä pysty jättämään. Enkä minä mielellä, ja mitään nyt, enkä minä nyt sen takia mitään koirahoitajia ruppee, että minä en mielellä sitä koiraa, minä en omaa koiraa mielellä muiden käsi anna, että jos minä en sitä itse pysty hoitamaan, niin silloin mennään tilanteen mukaan aina. Ja kyllä sitä pitää itse pystyä koiraa hoitamaan, että kun se on kerran ottanut, niin sitä pitää huolta silloin pitää, mulla on tämmönen periaate sen koiran kanssa. Se nyt ei nyt iso asia se miitti on, että niitä tulloja männöjä ja näin poispäin. Minä lähden nyt videota tekemään, että minä tänään voin jottaa linjalle, kun tuossa on nyt ollut monta päätveni. Näihin kuviin ja näihin hienoihin tunnelmiin täältä tähän.